Tervetuloa Kaisa tähän meidän napakkaan keskusteluun, jossa meillä on tarkoitus nyt sitten vähän avata näytön suunnittelua, toteuttamista ja osaamisen arviointia. Ja tietenkin aluksi voisit kertoa, että kuka olet ja mistä tulet ja mistä me keskustellaan. Kiitoksia Hannu, mukava oli päästä keskustelemaan tosiaan näytön suunnittelusta, toteutuksesta ja arvioinnista. Ja minun nimi on Kaisa Vuopala ja työskentelen Rastorilla Oulun toimipisteessä ja yrittäjä ammattitutkinnosta. Meillä oli ajatus nyt keskustella ja ajattelisin, että tuo yritystoiminnan kehittämisen osaamisala olisi tässä nyt se lähtökohta, josta lähdettäisiin tarkemmin juttelemaan, että miten niissä näyttöä suunnitellaan ja toteutetaan ja miten arviointi käytännössä toteutuu. Mistä se yrittäjä ammattitutkinto koostuu? Minkälaista tutkinnon osista? Yrittäjän ammattitutkinnossa tämä yritystoiminnan kehittämisen osaamisala muodostuu kolmesta tutkinnon osasta. Siellä on ensinnä pakollisena tutkinnon osana yritystoiminnan analysointi ja kehittäminen. Ja sitten opiskelija voi valita niin kuin oman mielenkiinnon ja sen liiketoiminnan kehittämisen näkökulmasta myös kaksi valinnaista tutkinnon osaa. Siellä voi olla esimerkiksi taloushallinto, myynti ja markkinointi tai sähköinen liiketoiminta, tuotteistaminen vaihtoehtoina. Mitenkäs se osaaminen tässä tutkinnossa nyt sitten osoitetaan? Joo, osaaminen osoitetaan näytöillä ja yrittäjän ammattitutkinnossa näyttö keskittyy tietenkin siihen yrittäjänä toimimiseen ja siihen yrittäjän omaan liiketoimintaan. Eli hän lähtee analysoimaan sitä omaa yrityksensä liiketoiminnan kehittämistä. Ennen kaikkea kirjallinen liiketoimintasuunnitelma tulee kaikilla tähän koulutukseen osallistuvilla opiskelijoilla sitten joko päivitettyä, jos on olemassa oleva liiketoimintasuunnitelma, tai jos ei vielä ole sitä. Monestihan se voi olla yrittäjällä siellä omassa päässä se liiketoimintasuunnitelma, että sitä ei ole kirjoitettu kirjalliseen muotoon, niin sitten koulutuksen aikana opiskelija lähtee laatimaan sen. Eli yrittäjän työssä? Kyllä, ihan käytännön työssä, yrittäjänä työskentelemisen kautta. Näytöillä lähdetään sitä omaa osaamista ja ammattitaitoa osoittamaan. No jos lähdetään vähän taaksepäin katsomaan, että miten sitä näyttöä sitten lähdetään suunnittelemaan ja mikä sitä teillä ohjaa tätä näytön suunnittelua? Joo. Näyttöä tietenkin aina ohjaa tutkinnon perusteet. Eli yrittäjän ammattitutkinnon perusteet on pohjana siellä taustalla, missä on kaikki ammattitaitovaatimukset määriteltynä, osaamistavoitteet ja ne ammattitaidon osoittamistavat, että miten se opiskelija sitä omaa osaamista ja ammattitaitoa lähtee osoittamaan. Sitten toinen tietenkin tärkeä, mikä koulutuksen järjestäjillä on apuna, niin on tämä osaamisen arvioinnin toteuttamissuunnitelma, joka määrää niitä raameja ja linjoja, että miten se arviointiprosessi esimerkiksi toteutetaan kyseisessä oppilaitoksessa. Ja sitten tietysti kaikkien opiskelijoiden kanssa laaditaan henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma, jossa sitten ihan yksilöidään niin kuin opiskelijan tavoitteet ja ne osaamisen osoittamisen tavat, miten hän sitä omaa osaamistaan lähtee näyttämään. No milloin se alkaa tämä näytön suunnittelu ja miten se etenee ja ketä siihen prosessiin nyt sitten osallistuu? Joo, näytön suunnitteluhan alkaa oikeastaan jo siinä hakeutumisvaiheessa, kun opiskelija on osoittanut kiinnostusta kyseistä tutkintoa kohtaan, niin lähdetään tarkastelemaan sitä opiskelijan soveltuvuutta tähän tutkintoon. Ja sitten tietenkin tämän henkilökohtaistamisprosessin kautta, eli lähdetään laatimaan sitä henkilökohtaista osaamisen kehittämissuunnitelmaa, jossa mietitään sitten ihan jokaisen henkilökohtaisia osaamisen kehittämisen tavoitteita. Missä vaiheessa ne sitten ne näyttöjen ajankohdat tulee? No näyttöjen ajankohdat määritellään jo siihen henkilökohtaistamisvaiheeseenkin ja kun tehdään tätä henkilökohtaista osaamisen kehittämissuunnitelmaa, niin sinne kirjataan jo näyttöjen ajankohdat alustavasti, mutta ne tietenkin tarkentuu ne näyttöajat sitten koko ajan niin kuin ohjauksen myötä ja kun nähdään, että miten opiskelija etenee siinä, miten hän kehittyy siinä kyseisessä opinnoissa ja miten hän sitten niin kuin on valmis siihen näyttöön, että hän on saanut riittävästi hankittua sitä osaamista ja ammattitaitoa. Mitenkäs se tämä varmistetaan, että on sitten ja kuka sen tekee teillä? Joo, ohjaaja meillä ohjaa opiskelijaa ihan sieltä
alusta asti siihen asti, että hän osallistuu sitten tähän näytön arviointiin. Ja ohjauksella tietenkin pyritään varmistamaan sitä, että opiskelija on hankkinut riittävästi sitä ammattitaitoa ja osaamista ja hänellä on ne valmiudet lähteä sitten näyttämään sitä omaa osaamistaan siinä näytössä. Onko se tämä ohjaaja sitten työkaveri vai onko se? Se tulee meidän oppilaitoksen puolelta aina. Kyseisen tutkinnon ohjaaja, opettaja tai tuota, me ollaan niin kuin ohjaajina sitten. Entäs työpaikalla? Löytyykö sieltä? Työpaikalla sitten, jos esimerkiksi yrittäjä on oppisopimuskoulutuksessa, niin silloinhan hänellä on mentori, eli työpaikkaohjaaja mukana. Eli joku yrittäjäkollega, joka on toiminut yrittäjänä jo useamman vuoden ja on kokenut yrittäjää, niin hän voi toimia sitten myös niin kuin siinä yrittäjäopiskelijalle sparraajana ja ohjaajana ja tukea häntä niin kuin siinä matkalla opinnoissa. Ja yhdessä sitten varmistetaan, että tarvittavat tiedot ja taidot löytyy. Kyllä, eli kaksi kannassa arvioijaa sitten, johon osallistuu opettaja-arvioija ja sitten tämä työelämää edustava arvioija, joka sitten myös tekee yhdessä arviointia. Eli onko teille tyypillisesti tämä mentori myös sitten arviointitehtävissä? Kyllä, silloin jos ei mitään jääviysperusteita ole siinä esteenä, eli ei ole kyse lähisukulaisesta tai yhtä aikaa samaa tutkintoa suorittavasta henkilöstä, niin silloin mentori voi toimia yrittäjällä arvioijana ja tätä käytetään kyllä tosi paljon ihan sitten käytännön tilanteessa. Eli siinä sitten rooli muuttuu. Kyllä. Eli ensinnä mentori on ohjaajan roolissa ja ohjaaja tukee ja sparraa yrittäjää niissä opinnoissa, mutta sitten kun siirrytään tähän näytön arviointiin, niin hänen rooli muuttuu ohjaajasta arvioijaksi ja hän lähtee sitten arvioimaan sitä opiskelijan osaamista, että onko kaikki ammattitaitovaatimukset saavutettu ja opiskelijalta löytyy tarvittava osaaminen tutkinnon perusteiden mukaisesti. Mitenkä se mentori sitten perehdytetään näihin? Joo, mentorille järjestetään perehdytys meidän kautta, eli me koulutuksen järjestäjänä huolehditaan siitä, että mentori saa riittävät tiedot tähän arviointiin. Esimerkiksi tutkinnon perusteet, arviointilomakkeet käydään läpi ja kerrotaan ihan yleisesti, että mitkä ne on ne arviointivaatimukset. Ja tietenkin käydään niitä kriteereitä, että se olisi sitten laadukasta se arviointi, että mihin siinä arvioinnissa keskitytään. Sanoit, että kaksikanta, niin siellä on sitten opettaja-arvioija, niin onko hän sitten paikalla vai miten tämä? Kyllä, molemmat arvioijat ovat siinä arviointikeskustelussa yhtä aikaa läsnä ja yhteiseen päätökseen heidän tulee päästä ja sitten arviointiasteikko on hyväksytty, hylätty, jolla sitten se arviointi toteutetaan. Kuinka tyypillistä on hylätty teillä? No kyllä me sillä ohjaamisella pyritään varmistamaan aina, että lähdettäisiin hakemaan niitä hyväksyttyjä suorituksia, että joskus tietenkin, jos on laiminlyöty niitä annettuja ohjeita ja ei ole kaikkea valmistelevaa työtä tehty siihen näyttöön valmistautumisessa, niin silloin siellä voi täydennyspyyntöjä joskus tulla, mutta kyllä tietenkin aina lähdetään tavoittelemaan sitä hyväksyttyä suoritusta, mutta sitten yhteispäätös on aina molempia arvioijien sekä opettaja että työelämää edustava arvioija, niin kuin oltava samaa mieltä, että ne osaamisen kriteerit täyttyvät. Onko teillä tämä näyttö nyt sitten niin tyypillisesti sitten koko tutkinnon osa, että voiko se tutkinnon osa koostua useammasta tämmöisestä pienemmästä kokonaisuudesta? Me yleensä arvioidaan aina tutkinnon osittain ja on käytäntöjä, että pakollinen tutkinnon osa arvioidaan ensin ja sitten valinnaiset tutkinnon osat yhtä aikaa siellä opintojen loppupuolella, mutta myös sekin on mahdollista, että kaikki tutkinnon osat arvioidaan yhdellä kertaa, että aina tapauskohtaisesti ja tavallaan vähän opiskelijaakin kuunnelee, että kumpi on hänelle mielekkäämpi tapa ja kummin hän haluaa toimia, että otetaanko kaksi arviointia opintojen aikana vai mennäänkö yhdellä sitten siellä ihan opintojen lopussa. Kuinka kauan se tämmöinen näyttö sitten tai teillä kun lähdetään osaamista osoittaa, niin se arviointiosuus, niin onko se kuinka pitkä se? Arviointiosuus. Yleensä kun opiskelija on tosiaan tässä yrittäjän ammattitutkinnossa laatinut sen kirjallisen aineiston, eli liiketoimintasuunnitelma ja muuta olennaista dokumentaatiota siihen lisäksi, esimerkiksi markkinointisuunnitelmaa ja
taloudellisia laskelmia, niin arvioija tutustuu jo tähän kirjalliseen aineistoon ennen sitä arviointikeskustelua. Ja itse arviointikeskustelu, missä sitten on myös opiskelija läsnä, niin kestää noin 1,5–2 tuntia riippuen, että arvioijaanko yksi vai useampi tutkinnon osa. Että jos arvioijaan yhtä tutkinnon osaa, niin se keskimääräinen aika on ehkä 1–1,5 tuntia, mutta jos käydään läpi koko tutkinto, niin silloin aika on lähempänä sitä 2 tuntia. Mitenkä teillä, kun tämä koko prosessi sitten teillä on selvästikin jalostunut vuosien aikana laadukkaaksi, niin kuitenkin seuraatte omaan toiminnan kehittämistä ja mitenkä se laadunvarmistus, niin esimerkiksi tässä opiskelijakin, niin pyydetäänkö häneltä palautteita tai? Kyllä. Opiskelijalta pyydetään aina palautetta opintojen jälkeen ja tietenkin myös näissä arviointikeskusteluissa aina käydään sitä opiskelijapalautetta, että miten hän on kokenut opinnot ja miten esimerkiksi tämä arviointiprosessi on sujunut hänen mielestä. Ja se on yksi kehittämisen väline meille, jolla me voidaan sitten sitä omaa toimintaa parantaa. Entäs mentoriarvioija? Mentorin palaute myös ja tietenkin mentorin palaute on tärkeä myös sitten opiskelijalle, kuten ihan opettajankin sanallinen palaute on ja tärkeä osaamisesta. Sitten. Kyllä, joo. Ja osaamisen kehittymisestä, niin se on yleensä semmoinen, mikä opiskelijaa kiinnostaa, että kuinka hyvin hän on oppinut asioita ja kun seuraa opiskelijan matkaa sen 1,5 vuotta, kun hän opiskelee, niin kyllähän siinä niin kuin ohjaajanakin huomaa sitä kehittymistä, niin se on sitten erittäin mukava jakaa sitä kokemusta myös sille opiskelijalle. Joo, kiitos Kaisa. Oli mielenkiintoista ja mukava kuulla, että miten yrittäjän ammattitutkinnossa tutkinto sitten suoritetaan ja miten se opiskelijan polku menee. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia.